sitten sille ei vain voi mitään, että sä oot Suomessa se henkilö, joka on käynnistänyt tämän meidän syvällisen jääkiekkokeskustelun. Ja sä teit sen Urheilulehden aikana, nyt et toki ole enää lehden palveluksessa, mutta sanoppa nyt, mikä se sytyke aikanaan oli siihen, että sä lähdit niin voimakkaasti muuttamaan suomalaista jääkiekkokeskustelua? Mä sanon sen ihan suoraan tässä. Mua vitutti niin paljon lukea siihen asti, miten sitä jääkiekkoa, rakasta peliä, niin miten siihen oli suhtauduttu ja kirjoitettu. Ja paradoksaalisesti jonkunlaisen esiaskeleen oli ottanut Jukka Röngän Veikkaaja aikoinaan, mutta mun mielestä sekin oli ihan riittämätön ja kestämätön taso. Ja sitten kun mä sain sen tilaisuuden, niin mä olin sen miettinyt, että mä joskus sen teen. Se tuli vähän nopeammin, mitä mä olin ajatellut, niin se harmitus siitä, miten se oli siihen asti tehty, niin sitten mä ajattelin, että mä lyön oman kroppani likoon ja yritän näyttää, että miten se mun mielestä pitäisi tehdä. No mä olen itsekin ollut aika pitkään tässä bisneksessä mukana tosiaan, niin sen jälkeen, kun sä aloit kirjoittaa ja otit esiin pelikirjat ja otit tämän tyyppiset asiat, sen jälkeen niistä on pikkuhiljaa tullut nykypäivä, mutta on aika hyvä arvio toi siitä, että missä pisteessä se kenttä silloin oli. Onko sun mielestä nyt ja viime vuosina ollut nähtävissä se, että onko tämä kirjoittelu, keskustelu, onko se mennyt eteenpäin? Kyllä se lähti menemään eteenpäin, koska toki siitä, että yhtään itseäni nostamatta, mutta kun joku lyö riman jossain jollekin korkeuteen, niin eihän siinä kukaan toimija sitten ala vetämään altalipan. Ja se, siinä käy niin kuin sillä, että siitä tulee sitten urheilujournalismista tulee ikään kuin toisen asteen urheilu. Ja se mun tavoite olikin, että tavallaan aletaan vertaamaan sitä, että jahas, että Urheilulehdessä näin ja Veikkaajassa, IS-Veikkaajassa, Urheilusanomissa noin. Ja sitten kaikki joutuu tavallaan niin kuin säilyttämään kasvonsa. Se tarkoittaa sitä, että on mentävä enemmän siihen ytimeen. Mutta sitten taas ihan tässä viime aikoina mä taas huomaan sitä, että siellä on tämmöinen niinku tietynlainen show-elementti palaamassa ja se ei ole mun mielestä hyvä. Et showta voi vetää, Antero, sinäkin vedät showta, mutta se perustuu siihen, että sulla on se kompetenssi siellä, rautainen kompetenssi taustalla. Ja nyt kun kuuntelee jotain, että se on semmoista niinku naureskelua, niin naureskella voi, mutta silloin pitää olla todella rautaiset ne perustat siellä. Ja nyt ollaan vähän taas menossa ehkä väärään suuntaan, ihan tässä sanotaan viimeisen vuoden kahden aikana. Palataan tuohon vielä hetken kuluttua, mutta mennään vielä siihen, että sä oot saanut niin tämän urasaikana ihan aidosti kyllä niin paljon raippaa, että miten on, niin kuin, miten on selkä, miten on pää kestänyt? No kumpihan olisikin, sanotaan näin, että selkä huonommin kuin pää, nimittäin kyllä mä oon alun perin lähtenyt tietoisena siihen, että mä otan roolin. Ja jos joku näyttelijä näyttelee vittumaisen miehen roolia ja se saa siitä sitten paskaa niskaansa, niin kyllähän siinä pitää olla jonkunlainen häiriö jo päässäkin, että jos sen ottaa niin kuin henkilökohtaisesti. Että kyllä mä silloin 2000-luvun alussa, itse asiassa mä vuonna 1995 jo päättänyt ryhtyä tuohon hommaan, ja silloin mä jo suunnittelin, että mä haluan siihen jonkunlaisen roolin, ja sitten kun siihen tuli Jukka Rönkä auttamaan mua, niin tavallaan se, että se oli rooli, auttoi kestämään. Mutta kyllä mä myönnän, kun tietysti kaikessa joutuu opettelemaan alussa ne jutut, niin kyllä siellä ihan alussa oli joitakin semmoisia vähän puoliunettomia öitä ja mä mietin, että mihinköhän mä oon lähtenyt tämän johtavan roolini kanssa. Mutta onko tässä todellisuudessa käynyt niin, mä oon monta kertaa miettinyt, että onko tässä todellisuudessa käynyt niin, että sä oot, siis suomalainen jääkiekkokeskusteluhan on todellisuudessa jäykkäniskojen keskustelua, niin onko tässä käynyt niin, että sä oot kylmästi vetänyt siis näitä kölin alta pitämällä tätä roolia vuosikaudet päällä? Eivätkö he vieläkään ymmärrä, että kysymyksessä on rooli? Eivät ymmärrä. Sitten mä luulen, että jopa lukijat on ymmärtänyt sen paremmin kuin sitten tavallaan niin kuin toiset toimijat. Että kyllä mä huomaan, että siis mun mielestä on käsittämätöntä, että siellä on jotain tämmöisiä henkilökohtaisia hakauksia. Jotkut ovat ihminen Petteri Siivoselle sydämistyneitä, kun vaan fakta on ollut se, että mä oon sitä yrittänyt sitä asiaa tuoda sinne, mikä on se meidän yhteinen asia. Ja jotkut ovat vetänyt herneet nenää ja se paljastaa, että eivät tajua sitä, että roolihan se oli vaan. Ja nyt sitä roolia ei ehkä enää niin paljon päällä mulla. Mennään tähän syvemmälle vielä. Näet sä sen sillä tavalla, sä oot kuitenkin erittäin mittavan uran tehnyt jääkiekkojournalistina, niin onko meillä tämä keskustelukulttuuri edelleen niin avutonta kuin se välillä näyttää? Että meillä on olemassa ihmisiä, jotka eivät osaa keskustella, he osaavat vain henkilöidä. Eihän tätä kautta synny ikinä hyvää keskustelua. Ei synny. Ja sitten mä mietin se, että se substanssi ei ole ihan siellä, se osaaminen ei ole hallussa, niin sen takia se sitten menee henkilöinniksi. Et mä ymmärrän sen, että henkilöidään, mutta sitten pitäisi myös se asia osata, että et kyllä meillä on siinä, mutta tämä pätee politiikkaan, tämä pätee talouskeskusteluun kaikkeen, että vedetään herneet nenään, eikä osata sitä, että me voidaan olla eri mieltä siitä asiasta todella rajustikin, mutta ei siinä ole kyse siitä, että
Sihvonen käy Mertarannan niskaan tai Mertaranta Sihvosen niskaan, vaan siinä välissä on se asia ja se on vähän niin kuin urheilu, että katsotaan, että miten me pärjätään tämän meidän välissä olevan asian kanssa. Mm-hmm. Ja nimenomaan miten pärjätään sen nimenomaan sen todellisen substanssin kanssa, koska siinä vaiheessa ihminen yleensä hermostuu, kun kyllä, se tietämys loppuu. Niin. Ja sitten alkaa tulla näitä ad hominemia, että no perkele, että sä olit niin huono valmentaja, että mikä sä olet sanomaan tätä. Mutta en mä viitti siinä kohtaa sitten jollekin journalistille sanoa, että no et sä valmentanut sen vertaakaan, koska ei tässä ole kysymys siitä. Siis asioita voi ottaa haltuun ilman, että on pelannut tai valmentanut, niin se ei ole validi argumentti, että olit niin huono valmentaja, että pidät turpasi kiinni. Onko meillä hovitoimittajia sun mielestä edelleen? Ihan valtavasti, että kyllähän siis mun ensimmäinen artikkeli, mistä sitten maineikas Pekka Jalonen veti herneet, oli semmoinen, kun mä kirjoitin, että tässähän bisneksessä on kyse vain ja ainoastaan siitä, että kuka valmentaja tervehtii ketäkin toimittajaa liikaristeilyllä, niin siinä se jako tehdään siellä. Ja tämä on ihan tämmöistä niin kuin hovitoimittajien oksennettua suklaata mun mielestä ollut niin kuin 10 viimeistä vuotta. Että jotenkin ne urheilutoimittajat, etenkin jääkiekkotoimittajat, tuntuu, että ne eivät pärjää ilman, että niillä on se joku isä, joka heitä ruokkii siinä koko ajan ja syöttää sitä tietoa ja jonka selän taakse voivat mennä. Ja se on kummallisella tavalla aiheuttanut sit myös tämmöisiä leirejä suomalaiseen jääkiekkojournalismiin. Kertooko tämä meidän suomalaisten jääkiekkotoimijoiden todella huonosta itsetunnosta ja huonosta keskustelutaidosta, koska niin kuin, jos mietitään vaikka politiikkaa, niin siinähän lyödään kuin vierasta sikaa. Niin minkä takia jääkiekossa myös toimijat suuttuvat, kun keskustellaan asiasta? Ilmeisesti siinä on sitten se vaara, että se oma reviiri on uhattuna, että nyt päästään niin lähelle, missä minä paljastun. Ja se paljastumisen uhka johtaa sitten siihen, että sen sijaan, että uskallettaisiin pitää niistä omista asioista ja näkökulmista kiinni, niin sitten lähdetään siihen dissaamiseen ja nonsoleerataan ja sitten vaietaan kuoliaaksi. Ja tulee nämä legendaariset Schopenhauerilaiset strategiat, missä niin kuin joku suorastaan niin kuin sivuutetaan sen takia, että se on uhka sille, että paljastuu se minun oma osaamattomuuteni. Ja sitten suurin piirtein näihin vyörytetään mukaan kokonaisia toimituksia. Ja jotta saadaan tämä ikään kuin suljettua tämä keskustelu, niin näet sä, että suomalaiset jääkiekkotoimittajat eivät riittävästi tällä hetkellä päivitä tätä omaa pelikirjaansa? Eivät todellakaan. Että siinä se onkin se, että sen sijaan, että tarttisi olla siellä jonkun coachin takana tai että olisi näitä hovitoimittajia, niin pitäisi ottaa semmoisia ihan niin kuin asiantuntijoita, jonka viereen mennä istuu katsomaan niitä matseja että tai mennä katsoa treenejä ja muuta. Ihan tämmöinen perusasia, että jos mä alkaisin koripallovalmentajaksi, niin mä menisin heti vaikkapa Jukka Toijalan viereen katsoa 50 matsia, että se kertoisi mulle, että mistä siinä on kyse. Niin tämmöinen päivittäminen, oman journalismipelikirjan päivittäminen puuttuu tällä hetkelläkin edelleen valitettavasti kokonaan.